sitä huomisen tähti. Huomenna mennään luonnetestiin. Joo. Jos tuolta jostain niin joo, joo. Ihmiset ei moni hoksaa. Vähän joo. Aika vilkas. Aina kilkeinen ihmisen. Arvon pitäisi aivan niin kuin. Eihän ne monet ole. Siellä on arvo. Meillä on jotain se hyvät valikoinnit. Liilaan kyllä. Mikä ei? Tommonen takki päällä. Kipoksi. Kevään muotivaatteet. Aitava poika oli. Oli, mikä se nimi oli? Juma käski.
komea kotoisin. Onko? Tänne kaasi, Pauliina! Sitten sieltä takaisin ja käydään katsomassa mikä se oli, ettei ihan tynnyrikamppoja. Koira. Kutsu koiraa kovin. Ja lumppukin. Ei oo, eikä liimaa. Joo, ei siinäkään niin väliä ole. Kauan. Eikö se ollut tää? No, koirat. Täyskäännös. Käännös. Tänne päin. Ehkä olet sanonut, että Se oli, tuo pime oli silloin aika kova niin näitä.
Joo. Eli sen olisi normaalitilanteessa, jos olisi jätetty se pimeällä, niin tuossa varmaan sanonut. Meitä yritetään vähän kaikki. Sitä harvemmin näkee näinkin reippaita koljerotusia. Ai, kiva. Oikein Harvinaista. kiva rotunsa edustaja. Että aktiivina voi tehdä kaikkea ja valoutuu kaikesta. Aina pimeä oli toinenkin silloin kova pala. Joo. Et en tiedä mistä syystä, mutta siitä jonkun verran joudutaan teitä rokottamaan. Eli se toimintakyky, jota nyt siellä mitataan, miten se uskaltaa yleensä toimia pelätessään jotain, niin siinä oli siellä pieniä vaikeuksia, mutta kaikkea muilla se menee aivan puhtaasti. Et se on nyt tänään plussalla kuitenkin +1 kohtuullinen, se oli kaiken kaikkiaan positiivinen. Pimeässä oli jotain, niin sitä ei koskaan tehdä. Siinä on yksi asia, mikä saattaa siihen vaikuttaa, että tällä koiralla on valtava dominanssi. Joo. Eli se dominoi kaikkea, ei se pimeä on outotilanne, että se ei tiedä jotain, mihin se purkaisi sen. Aivan. Ja silloin se voi olla, että se on toistakin. Joo. Pimeillä lenkillä kyllä, jos kuulee metsästä, hyvin mieleen, että korven puolesta on pimeätä. Joo. Putoamassa on erilaisuus. Niin on aivan outo. Se on tämmönen vähän jätkäjälhä, että ollaan komeita, isoa, suurta ja kaikkea. Me ollaan vähintään elefantin kokoisia, kun me kävellään. Se tosiaankin, että kovissa harvoin näkee dominanssin näinkin voimakkaasti. Kaikki ei ole terävyys, eli se nyt toi seinä jäi, että jos mä olisin otettu solkuvaiheessa, se olisi varmaan vastannut ja puolustanut. Nyt se oli jo ihan tuon pimeän jälkeen jäännetty, ettei se tehnyt mitään siinä, jolloin se terävyys ihmistä kohtaan on +1 pieni. Ilman kuitenkin mitään jäljellä hyökkäysavua. Tähän se sai sitten ihan pallutella, että se oli kuulu kauhean huokasu, kun mä lopetin hyökkäysvyötä. Nyt voidaan mennä se linjaan. Puolustusvaluu sen sijaan siinä nyt oli vielä ennen niin kauan kuin koira oli meillä mukana, se on selvästi +3 kohtuullinen ilmitty. Että kyllä sen kanssa voi mennä vaikka joskin on oikeudella vähän. Ei haittaa. Taistelualu, se on vähän, ei tahdo kestää. Eli se lähtee kyllä liikkeelle mielellään kaikki. Sitten se loppuu kestää. Kukaan siellä on ihan. Siinä on jotain. Eli se taistelualue on +1 oikein kivasti se teki, mutta jotenkin niin tuossa leikissäkin, vaikka se saa leikkiä, niin se unohtaa sen ja lopettaa. Että sitä voisi niin olla yksi vääntö vielä enemmän, mutta toi on nyt tosiaankin kolliosukuisella ihan hyvin. Ja hermot, toi pimeä varsinkin niin vaikuttaa siihen, että se on +1 verran. Eli siellä tosiaan meni pastat sekaisin jostain. Temperamentti. Se näkee ja kuulee kaiken mitä tapahtuu lähtöön mukaan. Ehkä se jossain vaiheessa hajoaa vähän liikaa, mutta kuitenkin se kestää vielä täällä +3 liukkaassa. Että se on sitä mitä koiralta yleensä haetaan. Kovuus. Toi pimeä meitä vähän mietitytti, mutta ajateltiin, että se johtuu kyllä jostain muualta, koska kaikkialla muualla se on selkeästi +3 kohtuullisen kova. Eli nämä asiat menee. Se nyt on ainakin varmaan kolliretromenetelmässä jo hylkäävä video, mutta niin sitä siinä on kivasti, että sitä kannattaa varmaan niin koittaa käyttää esimerkiksi jalostuksessa, jos ei mitään ihmeempiä vikoja on. Siitä voitaisiin saada vähän siihen superpehmeisiin apua. Luoksipäästävyys. Hyvän tahtoinen luoksipäästävä avoin. Ainoa vaihe, jolloin se ei ustaa silloin heti kun te tulitte. Ja silloin se katsoo mun kulmalta, mikä on oikein idea. Mutta sitten se hyväksy kuitenkin lähtee. Se on niin pieni. Se kuuluu varmaan vähän näin, että nämähän on niin pientä kohtaa helposti. Sen pitäisi olla pidättyväinen vielä kohtaa, että siinä niin ei lähdetä ensimmäiseksi kenenkään syliin ja muuta. Se meni ihan ohi. Ja toi oli varsinkin hyvä, että se ei hyökkäys, kun se ruokauksen kuuli jo pitkään. Nyt se ei huido enää. Nyt voidaan olla kaveri. Paukut oli mielenkiintoinen reaktio, eli se on tällä kohdalla plussin puolella semmoinen kohdalla paukkuärtyysä. Eli niin kuin otettiin vielä varmuudeksi, varmistettiin toimia. Tuli se 3. laukaus, edelleen vaan haukutaan sinne. Että joku raja pitää olla metelin tekemisellä täällä, mutta ei se kuitenkaan sitä pelkää. Se on ja loppupisteitä me saadaan teille pluspisteitä 188 ja 2 Pekkaan ei löyty yhtään miinusta, että se olisi semmoinen kotipiitavä. Ja kun kyse on tällaisesta radusta, niin silloin tämä testi on myös hyväksyttävä.